Jari Silomäki, tässä Tunteiden maantiede -näyttelyn nimikko -teossarjassa sä olet etsinyt internetistä anonyymien ihmisten nettikirjoituksia. Miksi sua kiinnostaa nämä ihan tuntemattomien ihmisten tarinat? No se tuli itse asiassa ihan sattumalta, kun mä tein toista työtä jo 2000-luvun alussa, missä mä etin tuntemattomien ihmisten toisilleen lähettämiä kirjeitä, jota mä yritin löytää sellaisilta päiviltä, jotka oli poliittisesti mullistanut maailmaa koko 1900-luvun ajalta. Ja olin näitä kirjeitä metsästämässä Vallilan kirpputorilla, jota ei nykyään enää ole olemassa, mutta samaiselta myyjältä, jolla oli pitkä kasa kortteja ja kirjeitä myynnissä, niin oli kaksi jätesäkkiä, jossa oli jonkun edesmenneen naishenkilön paperijäämistö. Ja mä en saanut katsoa näihin jätesäkkeihin, ne myytiin kahtena paperikasana ja mä ostin tämän paperijäämistön. Sitten mä työhuoneellani vuosien varrella luin niitä itsekseni, niitä Alman Akkaan sivuihin kirjoitettuja merkintöjä ja kerättyjä postikortteja. Ja pikkuhiljaa tämän naishenkilön tai tämän henkilön elämä alkoi avautua. Ja mä tunsin jopa läheisyyttä häntä kohtaan. Ja sitten mä mietin, että saisinkohan mä tällaisen samanmoisen tunteen anonyymien henkilöiden kanssa, mutta online-foorumeilta. Ja sitten mä pikkuhiljaa aloin selata ja löytää niitä. Ja siitä se työ sai alkunsa. Eilen oli nuorimman kissani syntymäpäivä ja kaikki kissan ystävät pääsivät paikalle. Illalla katselin prinsessa Victorian ja prinssi Danielin häätallenteen. Näin unta maalaamisesta, suutelemisesta ja rakastamisesta. Kerro vähän tästä teoksesta. Joo, tämä on mun henkilökohtaisia lempiteoksia. Myös ehkä siksi, että tämä oli yksi aika siellä alkupäässä. Olin jo muutamia kuvia tehnyt jonkun aikaa tätä työtä, mutta tämä oli ensimmäinen henkilö, mihinkä mä silleen kiinnityin ja mitä mä seurasin paljon ja jonka elämä niissä tekstissä ja mun mielestä tuossa mun on lopullisessa kuvassakin, siinä oli sellainen melankoolinen pohjavire, vaikka se siinä kulki silleen se kerronta duurissa koko ajan siinä päällä, että sellainen yksinäisyys, joka puski sieltä koko ajan lävitse. Ja sitten tämä koko kuvauksen tekoprosessi oli aika hauska ja yllättäväkin, koska tässä on viisi kissaa mukana. Ja tässä on lavastettu hänen kissalleen, yhdelle kissoistaan järjestämä syntymäpäivä. Ja hän järjesti jokaiselle kissalleen omat syntymäpäivät. Tähän on kutsuttu bändi soittamaan ja kutsuttu kissaystäviä mukaan. Ja tämä kuvaustilanne, mä ajattelin, että kun mä kutsun kissan harrastajia tuomaan omia kissoja tähän kuvaan, että mä saan ne helposti laittelemalla herkkuja tuohon pöydälle, että kaikki kissat tietenkin hyppää sinne ja syömään niitä, mutta sitten kaikki oli valmiina ja kissat päästettiin, ei ne tietenkään hypännyt sinne pöydälle, vaan kaikki sängyn alle ja kaikkialle piiloon. Siinä oli sitten oma houkutteleminen, että me saatiin tämä kuva onnistua. No sä ensin etsit tekstejä ihan suomeksi. Kyllä. Mutta sit sä siirryit myös etsimään tekstejä ihan millä tahansa maailman eri kielillä. Mua kiinnostaa, että miten sä tiesit, että potentiaalisesti, kun sä lähdet vaikka, ilmeisesti käytit Google Translatoria, tai muita käännöstyökaluja. Mistä sä tiesit, että sä löytäsit niitä kiinnostavia tekstejä, vai? No en mä tiennytkään. Ja aluksi mä tein pelkästään Suomessa. Mä en lähtenyt heti etsiin ympäri maailmaa. Ja yksi syy myöskin siihen oli se, että Google Translatoria ei vielä ollut. Tai se oli ehkä kehitteillä, mutta se oli niin avuttoman huono, että siitä Eli sä aloitit tämän teossarjan vuonna
2009. Ja sä oot työstänyt sitä tähän vuoteen 2020 asti. Saakka, joo. Mut sit mä tosiaan kun mä olin tehnyt näitä Suomen töitä, niin mä ajattelin, että miksi mä pysyisin vaan Suomessa, koska eihän online-foorumeilla ja internetissä ole rajoja. Se on tavallaan sellainen meidän yhteinen kotimaa. Ja sit mä aloin pikkasen tunnustelemaan, että löydänkö niitä tekstejä eri maista. Ja mä muun muassa palkkasin Pekingistäkin yhden henkilön 2 kuukauden ajaksi etsiin mulle kantonin kiinan ja manner kiinan kielillä kiinnostavia henkilöitä ja kääntää niitä englanniksi tai tekstejä. Mutta sitten myöskin Google Translator kehittyi ja sen kautta mä pääsin kiinni, vaikka se ei vieläkään saattoi olla yllätys, että kun mä löysin jonkun ja käänsin sillä Google Translatorilla niitä tekstejä ja keräsin, ja sitten kun tein ammattilaisella kunnon käännöksen, niin se vielä muuttui siitä aika paljon. Mutta sillä pääsi hyvin alkuun. Se oli avain, minkä takia mä pystyin alkaa keräämään eri puolilta maailmaa. No, yksi asia, minkä sä oot halunnut näissä sun töissä säilyttää, on se henkilöiden anonyymius. Se on ollut tärkeä ja vaikeakin tämän projektin kuluessa, kun mä oon löytänyt jonkun jostain maasta kiinnostavan henkilön ja mä oon käyttänyt siihen aika paljon, vaikka viikonkin aikaa, ja sitten mä löydänkin jotain henkilöllisyyteen viittaavaa, niin sit mä vaan lopetan sen ja sitten on aloitettava taas alusta. Ja myöskin nämä tekstit, jotka tulee tähän kuvan pintaan kirjoitettuna meidän kunkin omalla äidinkielellä, niin ne on myöskin etäännytetty siitä alkuperäisestä. Kerro sun työskentelyprosessista. Eli ensin sä löydät sen tekstin ja sä muokkaat. Lähdet muokkaamaan sitä. Ensin mä löydän kiinnostavan henkilön. Mä valitsen vaikka jonkun maan, otetaan nyt vaikka Puola. Sitten mä otan 10 isointa online-foorumia ja sieltä ensimmäisestä alan käymään läpi se henkilöitä, anonyymiä henkilöitä. Ja sitten kun mä valitsen sellaisen, joka kirjoittaa paljon ja rehellisen tuntuisesti ja avoimesti. Ne on ainoat kriteerit. Sitten mä kerään kaiken materiaalin kaikkeen eri paikkaan, jos pysyy anonyyminä. Ja sitä on paljon. Joskus sitä on ihan vaan 5 liuskaa, 5 liuskasta 500 liuskaa. Et se haitari on todella iso. Jos on 5 liuskaa, niin sitten se teksti täytyy olla tosi tiivistä. Ja sitten mä tutustun tämän lähdeaineiston kautta tähän anonyymin henkilöön ja valitsen sieltä sellaisen vähän niin kuin avainkohtauksen hänen elämästä ja mikä on ollut tärkeä tapahtuma. Ja alan sen ympärille lavastaan kohtausta mun studioon. Mutta ennen kuin mä lavastan sen kohtauksen, niin mä matkustan sinne paikan päälle, missä tämä henkilö asuu. Mä otan sieltä yhden laajan maisemakuvan osaksi tätä tarinaa ja myöskin tutustun siihen alueeseen. Monesti mä yritin myöskin päästä asuntojen sisälle, mutta se tuntui vaikealta, enkä sitä päässyt kuin ihan kahdessa paikkaa. Mutta sitten siihen ratkaisuksi löytyi se, että sitten taas kun mä olin palannut kotiin Suomeen, niin noista asuntomyynti-ilmoituksista kävin sen alueen asuntoja lävitse. Ja sitten siihen studioon, kun mä lavastan sen kuvan, niin mä valitsen siitä tekstistä, jos löytyy viitekohtia, siitä niin sanotusta yhteiskuntaluokasta, asuinalueesta, löytyykö sieltä jotain tyypillistä, mitä siellä voisi olla. Ja sitten aika paljon tulee näistä asuntomyynti-ilmoituksista ja vuokrausilmoituksista, mistä mä katson. Ja kolmas elementti tulee, mikä kulkee mulla lavasteissa kaikissa mukana, on, että ne on aika runsaita. Että sellainen yhtenäisyys, se mun oma niin sanottu fiktiivinen elementti siihen päälle, tai lavastuselementti.
Eli nämä hyvin aidonnäköiset tapahtumat, nämä kohtaukset, mitä me nähdään sun kuvissa, on itse asiassa lavastettu sun studioon? Joo, ne on hyvinkin tarkasti lavastettu. Ja sä käytät näyttelijöitä, jotka näyttelee sitten kohtaukset? Näyttelijät näyttelee nämä kohtaukset sen jälkeen, kun kaikki on valmiina. Näyttelijöiden kanssa yhdessä rakennetaan se kohtaus. Ja monessa vielä voi olla, että mä käytän monia näyttelijöitä, joita mä testaan sitten, että kuinka ne sopii yhteen. Okei, okay, eli että se dynamiikka toimii siinä kuvassa, kun työ on jo valmiiksi lavastettu, valastu, kaikki on valmiina, mikä ei muutu, niin sitten siihen on helppo kokeilla erilaisia yhdistelmiä. Minulla on asunto ja työpaikka IT-yrityksessä. Vältän juomista ja tupakointia. Pukeudun siististi ja olen sosiaalisesti aktiivinen. Jokainen hetki kumppanini kanssa on ikimuistoinen, mutta Hara kaipaa yksinäisyyttä. Joo, tässä kuvasta mä voisin kertoa, että tässä on ehkä selvimmin näkyvissä tämä lavasteen rakenteen. Ja tämän kautta tämän linjan kuvissa näytetään viitteitä, että tämä työ on rekonstruoitu, uudelleen rakennettu. Se on sellainen brehtiläinen ele, joka on mun mielestä ollut tärkeä kuljettaa tämän koko näyttelyn matkan. Kun tarkasti katsoo, niin jokaisesta tai monesta kuvasta löytää viitteen tästä lavastuksen omaisuudesta. Ja tässä tietyssä kuvassa, tässä mikä tapahtuu Mumbaissa, niin on jätetty tälleen reilusti näkyviin. Nämä sun kuvathan on hyvin elokuvallisia, ainakin mun mielestä. Sun rooli on ehkä jonkinlainen ohjaajan rooli. Mitä sä ajattelet sun valokuvien yhteydestä elokuvaan? No ne niin kuin mä ohjaankin henkilöitä ja näyttelijöitä, mä ohjaan niin kuin me tehdään aina niin kohtaus. Mä en ohjaa koskaan pysäytettyä kuvaa, vaan se kuvaustilanne ja ohjaustilanne on hyvin näytelmän ja elokuvan omainen, että se voisi olla elokuvan kohtaus, jota siinä tehdään, mutta siitä pysäytetään yksittäinen kuva. Ja myöskin tämä tekoprosessin lavastuksen ja käsikirjoituksen yhdistys muistuttaa fiktioelokuvan tekemistä, että on siinä sellaisia yhteyksiä elokuvaan tässä tekoprosessissa. No, täällä näyttelyssä me nähdään sekä tämä teksti, jonka sä olet siis tiivistänyt lyhyeksi tekstiksi. Ja uudelleenkirjoittanut. Ja sitten tämä kohtaus kuvana. Ja nämä on asetettu vierekkäin. Voiko tämän alkuperäisen tekstin kirjoittaja tunnistaa itsensä tästä teoksesta? Mä luulen, että tässä on vähän samanmoinen ilmiö kuin monissa fiktiokirjoissa tai kaunokirjallisuudessa, että monikin ihminen voi tunnistaa itsensä sieltä, mutta ei voi olla varma, että olenko se minä, joka siinä on. Että se jättää niin sen verran auki, että en usko. Kiitos, Jari Silomäki. Kiitos.